asialistan kärkeen on selkeästi tullut kilpailukyky sekä turvallisuus. Itse odotan mielenkiinnolla sitä, että mitä tämä Clean Industrial Deal pitää sisällään. Siitähän pitäisi kuulua saada ensimmäisen päivän sisällä mandaattia. Ja siinä tosi mielenkiintoista ja tärkeää on se, että miten me saadaan energian hinnat alas Euroopassa. Keskimäärin viime vuonna Euroopassa energia maksoi 2 kertaa niin paljon kuin Yhdysvalloissa, eli sillä on suora vaikutus Euroopan teollisuuteen. Samaan aikaan tosi tärkeää, että pidetään kunnianhimoisesta ilmastopolitiikasta kiinni, ja siksi oli hyvä nähdä, että siellä oli tämä 90% päästövähennystavoite vuoteen 2040. Tämä kulunut 5-vuotiskausihan oli poikkeuksellinen monella tapaa. Tuli kriisiä kriisin perään, ja se vaati välitöntä reagointia. Tulevalla 5-vuotiskaudella ikään kuin hieman enemmän aikaa lähtee suunnitelmallisemmin ratkomaan näitä asioita, että se ei ole nyt sitä välitöntä reagointia, vaan ollaan pyydetty syötteitä. Enrico Letta ja Mario Draghin raportit on valmistunut, Sauli Niinistön raportti valmistuu. Toivon mukaan lähdetään tekemään rakenteellisia uudistuksia, miten näihin haasteisiin voidaan vastata. Tiivistettynä niin mahdollisuuksia on paljon, nämä haasteet on todella suuria, mutta eurooppalainen yhteistyö on totta kai ratkaisun avain. Viesti seuraavalle komissiolle on, että kunnianhimoinen eurooppalainen yhteistyö, se on avainasemassa siinä, että me voidaan rakentaa hyvinvoivaa Eurooppaa tuleville sukupolville.